Moi! Tällä videolla mä vastaan muutamaan "oletko koskaan" kysymykseen. Oletko koskaan ostanut vaatetta, pitänyt sitä juhlissa laput piilossa ja palauttanut sen seuraavana päivänä kauppaan? Mä en ole koskaan tehnyt mitään tämmöistä. Kerran mä yritin palauttaa kengät kauppaan, koska ne oli vähän pienet, mutta mä olin kävellyt niillä jo kadulla, niin niiden pohjat oli vähän likaiset tai tummuneet, niin kauppa ei ottanut niitä vastaan. Ne oli Converse-kengät. Mun mielestä ne näyttää ihan kivoilta, mutta ne on ehkä vähän epämukavat. Ainakin ne mun oli epämukavat, mutta kyllä mä pystyin niitä käyttämään kuitenkin. Seuraava kysymys. Oletko koskaan herännyt päiväunilta täysin sekaisin ja alkanut pukeutua töihin, vaikka on lauantai-ilta? En ole. Eräs toinen outo juttu mulle on kyllä tapahtunut muutama kertaa päiväunien aikana. Paljon nuorempana mä otin välillä pitkiä päiväunia. Toisinaan mun pitkät päiväunet loppui sillä tavalla, että mulle tuli unihalvaus. Jos sä et tiedä, mitä unihalvaus tarkoittaa, mä sanoisin, että unihalvaus on sitä, että on jotenkin puoliksi unessa niin, että ei voi liikkua, mutta on kuitenkin hereillä niin, että voi pitää silmiä auki. Ja se on aika ahdistavaa, koska silloin ei voi liikkua. Mulle on tullut siitä aina pieni paniikki. Onko sulle tullut koskaan unihalvauksia? Minkälainen sun kokemus oli? Mä olen lukenut, että joillekin tulee silloin aistiharhoja, eli hallusinaatioita, tai joitain muita outoja tuntemuksia. Noiden unihalvausten takia mä aloin välttämään pitkiä päiväunia. Nykyään mä nukun aika harvoin päiväunia. Ennen mulla oli tapana nukkua pienet päiväunet töiden jälkeen, mutta unitutkija Matthew Walker sanoi, että se ei ole suositeltavaa. Jos mä muistan oikein, niin hän sanoi, että jos pystyy ottaa päiväunet ennen kello 1 tai 2, niin silloin se voi olla ok, mutta jos on uniongelmia, niin silloin ei kannata ottaa päiväunia hänen mielestään. Tietysti voi olla joitain poikkeuksia, jossa esimerkiksi hoidat vastasyntynyttä, ne heräilee aika usein. Yksi syy, miksi mä nukun enää hyvin harvoin päiväunia, on tää YouTube-kanava. Videoiden tekeminen vie paljon aikaa. Mä yritän nykyään julkaista 1 videon viikossa. Pitkin viikkoa mä kirjoitan käsikirjoituksia. Välillä mun on vaikeaa valita sopivaa aihetta. Mä ajattelen, että mutta tästä tulee liian pitkä ja monimutkainen video. Mutta on ihan hauskaa lukea eri aiheista ja katsoa videoita niistä. Usein mä juttelen keinoälyn kanssa joistain aiheista. Videoon valmistautuminen on usein myös aika jännää ja se energisoi mua. Sen takia mä en ole niin väsynyt. Ehkä siihen vaikuttaa myös se, että mä en nykyään yleensä syö enää niin paljon. Jos maha on ihan täynnä, niin se aiheuttaa myös väsymystä. Ja varmaan sillä on myös merkitystä, että minkälaista ruokaa syö. Se vaikuttaa myös meidän energiatasoihin. Mutta mä en ole mikään asiantuntija. Tämä video on vain kielten opiskelua varten. Mitäs kysymyksiä meillä vielä on? Oletko sä koskaan kutsunut sun opettajaa tai pomoa vahingossa äidiksi tai isäksi? En ole. Olisi kyllä mielenkiintoista nähdä mun pomon reaktio, jos mä kutsuisin häntä äidiksi. Mä en aio kokeilla tätä. Mä olen töissä päiväkodissa. Joskus
pienet lapset kutsuu mua isäksi. Päpää. Yleensä mä en tee töitä kovin pienten lasten kanssa, niin ehkä sen takia tätä ei ole käynyt kovin montaa kertaa. Oletko unohtanut jonkun ihmisen nimen vähintään 5 kertaa? Mulle on käynyt kyllä tollein, ei kovin usein, mutta joitain ihmisiä mä näen vain muutaman kerran vuodessa. Joskus mun on vähän haastavaa muistaa etiopialaisia nimiä. Mun vaimo on etiopialainen. Mä en muista aina hänen kavereiden nimiä. Jos mä unohdan jonkun nimen monta kertaa, niin silloin mä kysyn sitä mun vaimolta, en tältä ihmiseltä itseltään. Ennen ihmiset käytti paljon Facebookia, kun he järjesti tapahtumia. Siellä näkyi helposti ihmisten nimet. Nykyään mä käytän enää vain harvoin Facebookia, samoin kuin monet muut ihmiset. 20 vuotta sitten tai 15 vuotta sitten melkein kaikki oli Facebookissa. Joillain tavoin se oli hauskaa, jopa joillain mun kavereiden koirilla oli Facebook-profiili. Mä en kyllä ole sellainen ihminen, joka sanoo, että mä olen tosi huono nimissä. Nimiä voi toistella ääneen tai mielessä monta kertaa. Se auttaa. Sillä tavalla nimestä tulee vähän niin kuin laulu, ja laulut jää usein helposti mieleen, kun niitä toistaa monta kertaa tai kun ne kuulee monta kertaa. Joskus mä teen myös niin, että mä mietin, että kuulostaako tämä nimi joltain sanalta. Jos jonkun nimi on vaikka Hanna, niin voi ajatella, että tämän ihmisen päällä on hunajaa, hani, ja karhu nuolee sitä tai jotain sellaista. Ei sen tarvi olla aina edes niin monimutkainen tarina. Usein riittää, että on vain joku pieni assosiaatio johonkin sanaan. Se on vähän epäkunnioittavaa, jos ei edes yritä opetella ihmisten nimiä, eikö niin? Jos sanoo, että mä olen tosi huono nimissä, sori, mä en varmaan muista sun nimeä pian. Jos sanoo tolla tavalla, niin mä uskon, että jotkut ajattelee, että no jos mä olisin sun mielestä hienompi ihminen tai hyödyllisempi ihminen, niin ehkä siinä tapauksessa sä yrittäisit opetella mun nimeä. Kiitos kun katsoit tämän videon kokonaan. Nähdään taas. Moi moi!